Terve. Pieni tämmönen kulissien takaa kurkistus. Eli aika monessa mun videossa näkyy semmonen vanha puinen pöytä, niin se on tässä näin. Huomatkaa minun hienot Pro Studio-valot. Ei kun siis. Mitenkään se nyt meni. Mutta joo, siinä on Pebble Timeista tulossa videomatskua. Tällä muuten kuvataan käytännössä kaikki tekniikkaluolan pätkät. Eli Olympuksen OMD EM10. Muuten hyvä kamera videokuvaukseen, mutta mikrofonille ei ole omaa liitäntää, niin siitä pieni miinus. Alkaa, tässä voi vähän nauhoitella, kun odottelee muksuja harrastuksista. Eli tässä nyt on MotoGlla varmaan viimeiset videot tehdään illalla. Vähän Pebble Timein kanssa Android-systeemeitä, mutta sitten todennäköisesti vaihtuu puhelin iPhoneiksi. Siis tää on niin tyypillistä. Yrität ruveta kuvaa jotain pätkää, niin meillä on loppuakku. Hyvä kai, hyvä kun laitoitte latauksen. Noniin, tässä on sitten lopputulema tästä laitoksesta. Niin kuin lupailin. Siis kaiken kaikkiaan ihan hyvä laite. Tosiaan hintaa tällä hetkellä on, onkohan gigantti, tätä taitaa myydä 180. Eli ei mikään hirvittävän kallis vehje. Tuossa piti tänä aamuna täräyttää siihen Motorolan oma käyttis, mutta en siinä unenpöppärössä ennen töihin lähtöä, niin ruvennut sitä säätään, etten vedä koko puhelinta solmuun. Niin se jää nyt sitten tulevaisuuteen. Siis nyt jos päästäisiin lopputulemaan tämän kanssa, niin kyllähän tämmöisellä pärjää ihan hyvin. Eli ei sitä puhelimesta tarvitse maksaa lähemmäs 1000 euroa, että saa loistavan laitteen käyttöönsä. Joo, siinäpä se oikeastaan. Että pistän vielä tuohon muutaman kuvan sun muuta, mitä tällä nyt on tullut räpsittyä. Niin näkee, että kyllä tällä hyvässä valaistuksessa, niin kamerakin on ihan ok. Niin, että joo. Mutta nyt tänä perjantaina tosiaan tää vlogi pihalle. Nyt tuli nämä vlogit vähän tälläin hätäisellä tahdilla. Edellistä on vasta pari päivää. Niin nyt koitetaan pitää tää vlogihomma näin perjantain juttuna. Mutta tosiaan viikonlopun aikana koitan saada sen Pebble Timein systeemin kans pihalle. Niin on taas uutta materiaalia, mitä katsoo. Tässä muuten piruuttani kokeilin toista kamerasovellusta, eli Google-kameraa. Niin se, joka siellä örisee, niin se on toi meidän koira. Joo, eli tällä video lähti rullaan ihan hyvin. Eli ilmeisesti se voi olla tuosta kamerasovelluksestakin kiinni. Mutta joo, kun loppu akku tuosta Olympuksesta, niin nyt tällä sitten kuvailtiin tää vlogin loppusanat. Kuulostaa lopulliselta. Jeps, mutta ei muuta. Eli tuossa näytin vaimolle vlogin esiversioa ja siinä tuli sen verran kritiikkiä, että en oikeastaan eritellyt, että mikä on hyvä, mikä huono. Totesin vain, että hyvä laite. Joo. No kamera on ihan ok. Ja nyt kun tuossa käytin toisenlaista kamerasovellusta, niin sen käyttökin on ihan jees. Ja se nyt oikeastaan, mitä nyt on aikaisemminkin mainittu, niin käyttömuistia on vähemmän, mutta siitä taas selviää, kun nostaa muistikortin. Ja rammia ei ole niin paljon, mutta sekin on aika pitkälti niin kuin järjestelmän optimoinnista. Eli esimerkiksi Samsungin TouchWiz vaatii ihan älyttömän paljon enemmän tehoja verrattuna ihan perus Androidiin. Niin kyllä sitä pienemmälläkin pärjää. Mutta kamera on, ei ole HD-video, tai on 720p, on paras mitä tällä saa. Eli ei ole ihan 1080 HD-video. Ja näyttö on ihan hyvä. Tämä on muuten itse asiassa yksi mukavimmista puhelimista pitää kädessä. Siis tämä ei ole mikään kovin ohut puhelin. Mutta siis tää on niin kuin ihan älyttömän mukava. Tää ei lipee kädestä. Ja muutenkin
Tämä on niin kuin tämmöinen mattapintainen takakuori, minkä voi muuten vaihtaa, mitä on eri värejäkin olemassa. Niin se on niin kuin yksi iso plussa. Tämä on ihan älyttömän mukava käyttää. Siis niin kuin tuntumaltaan, näppituntuma. Joo. Niin. Olisikohan tässä nyt sitten jonkinnäköistä analyysiä? Toivotaan näin.